Morjes ja tervetuloa uuden videon pariin ja tervetuloa aurinkoiseen Hamran kansallispuistoon täällä Keski-Ruotsissa. Mä ajelin aamulla tuosta Timroon kohilta ensin Sundsvallia ja siitä kohti länttä. Matkaa tuli yhteensä joku ehkä 350 kilsaa, vähän reilu. Ja saavuin just tänne Hamran kansallispuiston parkkipaikalle. Mä oon täällä tällä hetkellä yksinäni, joka sopii mulle ihan mainiosti, koska viihdyn hyvin silleen niin sanotusti omissa porukoissa. Joten tällä hetkellä asiat on kaikki vallan mainiosti. Ei mua toki haittaa, sitä nyt joku tulee. Mä nyt mikään niin kuin syrjäytynyt yksilö ole, mutta viihdyn ihan hyvin näinkin. Mä laitoin tuossa aurinkovoimalan pystyy ja saatoitte ehkä huomatakin tuossa video alussa, näkyy yläkulmassa tommonen, että sisältää kaupallista tai sisältää tuotesijoittelua YMS, niin mä oon saanut EcoFlow River Pro tommosen virtapankin ja sit siihen EcoFlow 160-wattisen aurinkopaneelin ja ne on mulla nyt ekaa kertaa mukana. Sain ne just ennen tätä reissua ja oon tosi tyytyväinen tohon systeemiin. Aurinkopaneeli on tuommoinen siirrettävä 160 wattia tehoa ja lataa tällä hetkellä matalalta tulevasta auringosta niin semmoista ehkä 60 wattia suunnilleen, joten ehkä vähän reilukin. Mä en ole viime hetken numeroita katsonut, voi pistää tuohon ruutuun, jos muistat ottaa ruutukauppauksen tämän videon jälkeen, niin paljon sinne hönkii sisälle. Mutta joo, niistä tulee videota joskus toista sitten vähän tarkemmin noista laitteista, mutta nyt ne on käytössä ja on erittäin tyytyväinen niihin tuohon koko systeemiin ja käyttömukavuuteen ja kaikkeen. Oikein jees. Eli iso kiitos maahantuojalle, että tämmöiset laitteet sain itselleni tänne mukaan ja koko kesäksi nyt käyttöön. Näin. Mä laitoin tuossa perinteisen termaripastan tulemaan. Se rupeaa varmaan kohtuulleen valmis jo. Ja vedän tuossa pikkusen lounasta ja ehkä pienen lounaslevon ennen kuin sitten lähden katsoa, mitä noi opaskyltit tuolla kertoo, että olisiko tässä talvella jotain nähtävää. Noi nettisivut, niin kuin näiden kansallispuiston nettisivut, niin ne ei hirveästi ota kantaa tuohon talviretkeilyyn näillä alueilla, niin täytyy vähän niin kuin tulla paikan päälle katsoa, kun ei ole itsellä kokemusta siitä, että miten näitä huoletaan ja pidetään reittejä talvella auki, joten kaikki on suurta arvotusta, mutta sehän selvii sitten vähän myöhemmin. Mä en ole yhtään varma, että lähdenkö mä tänään tonne kävelemään vai menkö huomenna aamulla. Pitää vähän katsella fiiliksen mukaan. Mähän on tavallaan niin kuin lomalla, kun on tälleen reissussa, niin ei ole pakko eikä tarve tehdä mitään, mitä ei huvita just sillä hetkellä. Ja huomenna mulla on kuitenkin ohjelmassa se, että mun pitää illaksi ajaa tonne Kapelskäriin, Lauttarantaa. Siellä menee vika yö ja sitten aamulla aikaisin lähtee, tai aamulla ajoissa lähtee sitten laiva Kapelskäristä Naantaliin. Ja tää on siis niinku viimeinen tavallaan kohde tällä reissulla, joka nyt oli tämmönen vähän erikoinen johtuen tuosta Högakustenin lumitilanteesta. Sen muuten huomannut, kun tänne ajeli on aika paljon pieniä teitä, otin tuolta Google Mapsista semmosen vaihtoehtoisen reitin, niin kaikki paitsi noiden valtateiden ulkopuolella, niin kuin valtateillä olevat levähdyspaikat on auki, mutta sitten pienillä teillä niin kaikki semmoiset levähdyspaikat, mihin voisi jäädä yöksi, niin ne on auraamatta, eli talvella kannattaa semmoinen ottaa huomioon, jos täällä liikkuu, niin noita yöpaikkoja joutuu vähän toisella tavalla sitten chiigailemaan, mutta tämä paikka ainakin on erittäin jees. Täällä on kännykkäverkkoa, täällä on kaikkea, täällä on niin kuin elämä hymyilee, kun tässä viettää aikaansa. Mutta hei, niin se vielä. Jos olette ihmetellyt, että mikä on tuo korea päähine tuo matkailijan päässä, niin nenä kutisee. Niin ostin Stetson-merkkisen oikean aidon Stetson päähineen. Tämä on semmoista kaupasta kuin Hattu Helsinki. Tämä ei ole kaupallinen yhteistyö. Hän ihan rahalla ostanut, mutta jos joku haluaa ostaa, niin siellä näitä hattuja on. Multahan vietiin muutama tämmöinen reissuhattu silloin, kun Piriniilot hyppäsi tuonne autoon yöllä sisään ja täytti varastojaan, niin silloin lähti hatut ja nyt sitten päätin satsata semmoiseen oikeaan aitoon Stetsoniin ja olen hyvin tyytyväinen tähän hattuun. Kiitos kun olet tullut katsoa videota, pistä kanava tilaukseen ja katsoa vinkka kavereille ja näin päin pois. Nyt mä vedän lounasta naamaa ja venin tämmöisen pikahöpötysmonologin ja palataan myöhemmin asiaan. Thank you.
nätti auringonlasku. Hei tota, hieno sää tuli, kirkastui ihan täysi illaksi. Ja tota, hyvä fiilis täällä. Se on niin myöhään ton lounaan ja se oli sen verran tuhti, että tota, tältä illalta jää nyt kyllä kokkailut tekemättä. Otan jotain pientä palaa tohon vaan ja tota, ja kattelen ehkä leffaa ja ota ihan iisisti. Tässä on nyt niinku menty sunnuntaista asti silleen semmistet tukkaputkella ja ollut vähän vastoinkäymisiä ja tota, uudelleen suunnitteluja ja suht paljon ajamista ja kaikkea muuta, niin tota, mä pyhitän tän illan nyt ihan itselleni. Aivan rauhassa. Mulla on kerrankin tämmönen rauhallinen paikka. Se viime yö siinä levähdyspaikalla ei ollut kovin rauhallinen, kun siinä puski rekkoja koko ajan. Ja täällä on hyvin hyvin hiljasta ja mukavaa ja seesteistä. Saatapa kaataa itselleni pienen bourbonin lasiin. En tiedä vielä. Ehkä vasta huomenna, kun on reissun vikailta virallisesti, mutta täytyy katsoa. Mutta tota, älkää huolehtiko lupaamani. Ruoka-annos tulee tällä videolla vielä. Mä teen sen sitten vaikka huomenna ennen lähtöä lounaaksi. Mä kävin tossa katsomassa noita mestoja ja tota, huomenna tommonen muutaman kilsa. Ehkä 3-3,5 kilsaa kävelylenkki voisi olla aamupäivällä. Aamusella ihan passeli aamupalan jälkeen ja sitten tota, kokkaan lounasta ja sitten lähtee työntää tonne kohti Kapellskäriä. Mä kattelin, että sinne on Google Mapsin mukaan semmonen 5,5 tuntia, joka tarkoittaa Van Dieselillä yhdellä tankkaustavalla, on pakko pysähtyä tankkaa huomenna, niin varmaan semmoista 6,5 tuntia ainakin, ehkä 7. Täällä mennään vähän rauhallisemmin. Niin tota, tulee ihan niinku tuhti ajopäivä huomenna, niin senkin vuoksi on ehkä ihan kiva ottaa tänään tälleen easy ilta. Ei muuta. Hyvää yötä. Palataan huomenna asiaan. Huomenta Hamran kansallispuistosta. Mukava yö pakussa ja tota, hyvin rauhallinen aamu. En nyt kuvailu noita aamupuuron keittoja ja kahvin keittoja, koska niitä nyt on niin miljoonasti kuvattu. Plus, että halusin ottaa iisin aamun ilman mitään sen kummempia hommia. Vaan näkyy auto takana. Laitoin justiin lämppärin kiinni ja mä ajattelin lähteä nyt tota pienen kävelylenkille tonne kansallispuistoon. Ja mä ajattelin olisi reppuun mukaan. Mulla on tää GoPro, millä nyt kuvaan. Ja sitten tota pikku leika tossa mukana, jos jotain näkyy. Ja mä ajattelin lähteä katsoa, että pitäisi olla semmonen palannut metsä. Täällä on jonkunnäköinen metsäpalo ollut. Ja sen jälkeen ajattelin lähteä mennä vilkaisemaan nyt, kun tässä kerran paikalla ollaan. Ja sitten kun on käyty tuo mettärundi heittämässä, niin kokkailin lounasta, jonka jälkeen sitten lähdetäänkin ajelemaan kohti Kapellskäriä, josta huomenna aamulla lähtee sitten laiva tota, kohti Naantalia. Eli niin sanotun viimeinen päivä Ruotsissa ja sen mukainen ohjelma, joten tota, lähdetään tallustelemaan. Lähdin tuosta tota kansallispuiston portilta, mutta tota, se merkattu polku, niin sitä ei ole kuljettu. Alkumatkassa siinä on pikkusen matkaa menee latu, mutta nyt kun mä oon kävellyt kilsan verran tänne kansallispuistoon, niin
niin näkyy kyllä noita merkkejä puissa, mutta sitä polkua ei niinku oo. Mä oon kävellyt tätä ilmeisesti huoltokäyttöä varten ylläpidettyä kelkkareittiä pitkin tai kelkkauraa pitkin ja ei ole vielä näkynyt palannutta metsää. Tässä varmaan aika liki tässä kohti olla, mutta ei nyt kyllä näy. Ja tosta lähtee niinku risteys, jos toinen lähtee kohti etelää toi reitti. Ja se niinku ei ole luuppi, vaan se menee periaatteessa kansallispuiston halki. Sitten tuossa mun selän takaa lähtee reitti, mutta tai jatkuu toi kelkkaura toiseen suuntaan. Mä luulen, että se kiertää vaan tän sua, minkä reunaa mä äsken kävelin. Niin mutta ei mulla vaihtoehtoa. Mä lähden katsoa siitä ja jos ei nähdä palannutta metsää, niin sitten ei nähdä, mutta ollaanpa ainakin ulkosalla. Sitten portilta toiseen suuntaan on lähellä puolen kilsan päässä vaan semmonen joku Joutsen järvi, Joutsen lampi. Niin ehkä me käydään katsoa se sitten vielä, jos tää nyt on niin sanotusti tyhjä arpa näistä Hamran kansallispuiston nähtävyyksistä, mutta joo. Semmonen outo ilma, täällä niin ei ole kauhean kylmä, mutta tuulee jonkun verran. Toivottavasti ei kuulu tuohon mikkiin kauheasti. On tosiaan vaan on tää GoPro. Niin silleen vähän semiviileä tuuli, mutta kävellessä on ihan lämmin. Ei ihan ok. Hello. How are you? How are you? Oh, very well. Good. Yes, yes. Just, Please turn me till the message plays. Welcome to the Old Growth Woodland entrance. The Old Growth Woodland Trail starts here and goes through the whole of the old part of the national park. Se oli puisto vahti park ranger, joka tuli kelkalla vastaan ja sanoi, että ne tekee hiihtouria tänne viikonloppua varten, koska tänne on kuulemma tulossa paljon jengiä hiihtää. Ja vahvisti mun päätelmän, että talvella niin kuin suksilla tai lumen aikaa suksilla ei millään muulla aparaatilla niin pysty oikein liikkumaan. Mutta sanoi, että tuonne Svansjölle eli Joutsen merelle, eli varmaan se nyt ehkä enemmän lampi tai muu, niin sinne saattaisi päästä kävellen. Että sinne pitäisi mennä kenties polkuun. Ja sitähän me lähdetään nyt sitten katsomaan. Tämä on kyllä ihan jees meininki täällä. Mä jotenkin tykkään. Tässä on ehkä viety pikkasen pidemmälle tämä kansallispuistosysteemi kuin Suomessa. Mä en valita, Suomessa on moni asia tosi hienosti kansallispuistojen osalta. Aina, että metsähallitus sitten ehkä vähän viuhuttaa kirvestä taajaan niin kuin siinä kansallispuiston ympärillä. Ja se on vähän huono homma. Mutta ja palveluissa mun mielestä olisi kehittämisen varaa. Voidaan joskus pitää vaikka live ja miettiä parannuskeinoja Suomen kansallispuistoille. Varmasti semmoisia löytyisi ja ehkä voisi ottaa mallia täältä ja tuolta Isoveden takaa Yhdysvalloista, miten kansallispuisto liikkumisesta tehdään silleen kestävää ja myöskin sitten kaupallisista. Et siinä on vähän saadaan kaupallista toimintaa ja ihmisille kokemuksia ja muistoja. Sehän kuitenkin tässä hommassa on äärimmäisen tärkeää. Mutta blastaus sikseen, kuten trendikäs nuorissa sanoo. Ja pitääkö sanoa nykyään räntti? Mä en oikein, ei se ole mikään sana edes. Lässyttäminen sikseen ja nyt lähdetään kävelemään. Tämmönen on, kuulkaa, Svansjö. Ihan kiva tämmönen näköalapaikka, jossa on piknikpöytä ja penkki. Ja tää on kuulemma ollut tää järvi tai... Kyllä tää varmaan järvi on tää sen verran iso jo, ehkä lampi. Jompi kumpi. Ei väitellä siitä nyt tänään. Ja tää on ollut merkittävästi isompi, mutta 1800-luvulla on tarvittu lisää metsämaata, niin järvi on saanut sitten, tai lampi, vähän antaa luovuttaa sitä tilaa metsämaalle, mutta nykyään sitten kun täällä ei enää hakata, tämä on siis tapahtunut 1800-luvulla,
kun täällä nyt ei enää hakata ja viljellä metsää, kun tää on kansallispuistoa, niin tää järvi sitten kasvaa pikkusen joka vuosi, kun lumet sulaa, niin se aina vähän laajenee ja laajenee, joten jossain kohtahan se varmaan sitten rupeaa olemaan ennallaan. En tiedä koska, enkä itse asiassa nyt ihan tällä hetkellä niin välitäkään tietää, mutta tärkeää on se, että luonto ennallistuu, se on kiva asia. Tänne pääs kyllä kävelee nippa-nappa, tosi kapoinen polku, ja onneksi on niin kuin aste 2 pakkasta, koska jos ei olisi jäässä toi maa, niin uppoisi kyllä silleen niin kuin polveen myöten hankeen jokaisella askeleella. Siinä on korppu, kun menee polulta ulos, siinä on pieni korppu lumen päällä ja sen jälkeen se on ihan sokeri sieltä pohjalta tai se korppu alta ja menee kyllä niin kuin, että humahdus kuuluu ne pohjille asti. Mutta Hamran kansallispuisto on nyt niin kuin korkattu. Nämä niin kuin, samaten myös niin kuin se Höökakusten niin on ehkä enemmän sitten sulamaan paikkoja. Ja täytyy miettiä nyt ruskaretkiä, kun on kiinnostaisi, mä en muista sanoinko jo. Mutta kiinnostaisi tehdä ruskaretki Ruotsin Lappiin, koska siellä en ole koskaan ruskan aikana ollut. On ollut Kebnekaisella heinäkuussa. Sitten on ajellut sieltä muutamia kertoja läpi. Joko kesällä tai sitten jo niin kuin lokakuun puolella, mutta en ole silleen viettänyt aikaa. Niin. Sitten sillä reissulla voisi samalla tiputella Ruotsin halki Tukholmaa ja siitä laivalla himaa ja sitten matkalla pysähtyy tietysti toi Höökakusten ja sitten miksei tääkin paikka. Tää olisi varmaan tosi kaunis syksyn väreissä ja kun täällä olisi vähän ehkä lintuja ja muuta, niin olisi ihan jeppis. Mutta mä lähden kipittää tonne autolle nyt ja kokkaamaan lounasta, siistimään auton ajokuntoon ja sitten lähden pikkuhiljaa tiputtelee kohti Kappelskäriä, jonne varmaan se 6,5 tuntia niin ainakin menee. Palataan auton luona.
en haluaisi kehua, mutta on niin hyvä, että on itselleni pikkasen kateellinen. Tää tulee löytyä tää resepti jossain kohtaa nyt keväällä tulevasta Homo Sapiens reissuruoka teoksesta, josta tulee tämmönen digitaalinen teos, jonka voi käydä sitten muutamalla eurolla itselleen hankkimassa. Mut lyhykäisyydessä oluessa haudutettua sipulia ja makkaraa Dijon sinappiin hodariin. Aivan järjettömän hyvä. Mä vedän lounaan loppuun ja siivoon keittiön, pakkaan auton ja sit lähdetään työntää tonne kohti Kapellskäriä, joten palataan siellä sitten seuraava kerran asiaan. Reissu taputeltu. Saavuin justiin tänne Kapellskärin satamaa. Kello on 8:30 aikaa illalla. 8:30 suunnilleen. Ja tässä nyt yö parkissa ja sitten aamulla laivaa ja siitä kohti Naantalia ja koti Suomea. Mutta nyt mä ajattelin aloittaa tämmösen uudenlaisen reissuperinteen, nimittäin en ole aikaisemmin tätä tehnyt, mutta nyt mieli tekee, niin töräytän itselleni pienen tällaisen Kentucky Straight Bourbon Whiskin hyvän reissun kunniaksi. Ai että, maistuu. Mutta joo, Ruotsin reissu taputeltu. Oli sit kuitenkin oli siis tosi kiva olla tien päällä, vaikka nyt vuoden aika tähän hommaan oli pikkasen väärä, mutta näin se vaan väliin menee ihan kaikkea. Ei pysty kuitenkaan ehkä skauttaamaan niin hyvin, tai ehkä olisi pystynyt, mutta en nyt tehnyt niin, ja itsehän siitä saa syyttää, mutta eipä sillä ole mitään väliä, koska kuitenkin elämä tien päällä niin on kuitenkin siinä määrin parempaa kuin elämä poissa tien päältä, että ei kyllä yhtään kaduta, että tuli lähettyä ja oli oikein mukavaa. Vielä on ihan siisti päivälaiva tuosta tuonne Naantaliin, niin pääsee vähän katsoa merimaisemiinkin sitten päivällä ja sehän on oikein lepposaa mukavaa puuhaa, joten kaikki hyvin. Van Diesel palveli jälleen niin kuin piti lämpimänä, sain tehtyä ruuat täällä. Kuskas paikasta toiseen omalla luotettavalla tyylillään. Ja ei mitään. Vanha rouva jaksaa hönki edelleen. Auto on niin käsittämättömän sontana, ettei mitään järkeä, että se on melkein viikonloppuna rullattava tonne Motonetin pesupaikalle ja ruiskittava oikein huolella sitten liuotinta niskaa, että saa tämän kaiken pöly ja suola ja kura ja kaiken mahdollisen veke tästä auton kyljestä. Se on sitten viikonlopuhommia se. Ei mitään. Kiitos kun oot kattonut videot. Jos et ole vielä pistänyt kanavaa tilaukseen, niin arvostaisin kovasti. Olisin hyvin kiitollinen siitä, jos näin tekisit. Ja ei mitään. Nähdään seuraavan videon parissa tai sitä ennen. Nähdään tien päällä. Morjes.